Tervehdys kaikille. Mä oon tosiaan Vuosen Riikka. Mä oon varhaiskasvatuksen opettaja, mutta nyt muutaman vuoden toiminut Turun kaupungilla varhaiskasvatuksen kehittämishankkeiden parissa projektikoordinaattorina. Ja sit mä oon ollut mukana tässä mediakasvatuksen ja ohjelmointiosaamisen kuvausten projektiryhmässä, että oon päässyt kommentoimaan muun muassa näitä kuvauksia. Ja on tosi kiva olla nyt mukana tänään tässä kertomassa hiukan käytännön puolella näistä päivän aiheista, eli mediaympäristöjen tutkimisesta ja mediamaailmaan tutustumisesta ja ohjelmoinnillisesta ajattelusta. Tämä on myös vähän jännittävää puhua tässä Pekan jälkeen, että vaikka ollaan ollut samassa projektiryhmässä, niin mä itse vuosi sitten pakertanut varhaiskasvatuksen maisteriopintojen parissa gradua ulos, niin Pekan tuotoksia tuli tosi paljon käytettyä lähteenä. Teemat on kovin tuttuja. En tiedä, onko teillä siellä kahvikupit käden ulottuvilla, kun ollaan virtuaalikahveilla, mutta toivottavasti viihdytte ja jaksatte tässä olla. Ja saa sitten tosiaan chattiin kirjoittaa, kun tulee asiaa. Mä mietin pitkään, että missä järjestyksessä lähden teille tässä kertomaan asioista, ja päätin nyt aloittaa tälleen inspiraatiosta, että kun medialukutaito on taitoa tulkita, arvioida ja tuottaa erilaisia mediasisältöjä, niin mistä sitten löydetään ideoita näihin eri mediasisältöihin? Ja mä oon sitä mieltä, että ihan kaikki mahdolliset ideat kannattaa ottaa hyötykäyttöön, ihan mitkä vaan ajatukset, juhlapyhät, teemat ja sen sellaiset, koska kaikessa pystyy hyödyntämään medialukutaitoa ja kaikessa on mediasisältöä. Ja samoin lapsilta tulee ihan varmasti ideoita, että mihin tarttua. En tiedä, pystyykö teistä kuulijoista nyt kukaan käsisydämellä tunnustaa, että ei esimerkiksi olisi koskaan kuullut vaikka Frozenista tai Ryhmähausta. Ja sitten mä kokosin tähän tämmöisiä muutamia niin sanottuja virallisia teemaviikkoja, joita voi hyödyntää halutessaan myös. Nämä liippaa kuitenkin aika lähelle näitä meidänkin teemoja tässä, että näistä löytyy myös valmista materiaalia, mitä voi käyttää hyödykseen. Ja sitten on toki paljon muutakin, mitä voidaan hyödyntää, kun halutaan tutkia mediaympäristöjä ja ylipäätään, kun halutaan tutustua mediamaailmaan lasten kanssa. Mitä sitten tulee lasten mediamaailmoihin tai maailmaan, niin kaikki erilaiset mediat on tosi iso ja oleellinen osa lapsuutta, ja se korostuu tässä vallitsevassa maailmassa koko ajan, kun nykypäivänä kaikki tämmöinen tieto- ja viestintäteknologia, digitaalinen media ja internet on lähes itsestäänselviä asioita. Ja melkein voisi sanoa, että tämmöiset perinteiset kirjat alkaa taas olla lapsille enemmän nähtävyys samalla lailla kuin mitä meille on ehkä aikanaan ollut esimerkiksi nämä älypuhelimet. Lasten mediakäyttö on aiheena myös hiukan tämmöinen, voisi sanoa, kuuma peruna ja tunteita herättävä asia. Ja totta kai aina ihan hyvä sellainen terve kriittisyys ja kyseenalaistaminen, mutta tässä on myös paljon kaikkea hyvää. Ja muutamia tämmöisiä faktoja kokosin tähän, että kun sitä mediaa on kaikkialla, niin monet mieltää ja liittää mediaa just laitteet ja välineet ja sen sellaiset, mutta kun tämä on kaikkea paljon muutakin, paljon yksinkertaisempia asioita, ihan ne perinteiset kirjatkin. Lasten median käyttö alkaa jo vauvana ja he oppii havainnoimalla sitä lähipiiriä, niitä vanhempia ja muita. Mulla esimerkiksi oma kummityttö täyttää ensi maanantaina vuoden ja hän on aivan linssilude. Ja kun näkee kännykän, niin suorastaan himoitsee päästä maistelemaan sitä puhelinta. Sitä mä en tiedä, että onko se kauhean hyvä asia vai huono asia. Enkä sit sitä, että kiinnostaako se häntä lähinnä sen takia, että se on häneltä vähän niin kuin kielletty asia. Sitten mä oon nähnyt päiväkodissa esimerkiksi 2-vuotiaita, ketkä osaa tämän swipeaus-sormiliikkeen, eli osaa näytöllä tehdä tämän, swipata ylös alas sivulle. Mutta sitten on toisaalta myös niitä lapsia, ketä ei tippaakaan kiinnosta tämmöiset laitteet. Mutta kuitenkin me kaikki näitä nykypäivänä tarvitaan ja tulevaisuudessa todennäköisesti vain entistä enemmän.
Se, mihin lapset ja pienet lapset mediaa käyttää, niin oikeastaan tämmöisiä asioita kuin hyvä olo, viihde ja ajankulua. Ja vasta myöhemmin sitten isompina ne saa sitten vähän muitakin merkityksiä, että esimerkiksi sosiaalisten suhteiden ylläpitoa. Ja ehkä joskus se median käyttö on myös vanhempien tapa saada lapsi rauhoittumaan tai keskittymään hetkeksi johonkin asiaan, mikä olisi lapselle mielekästä. Ja törmäsin tämmöiseen mielenkiintoiseen asiaan, että lapsilla alkaa kehittymään se mediamaku jo 3-4-vuotiaana, eli mistä he on kiinnostuneita ja mitä he haluaa nähdä ja kuulla. Ja samoin, että on tutkittu, että jo alle kouluikäisten tyttöjen ja poikien välillä näissä mediasuhteissa on eroja. Ja ylipäätään ne muuttuu sitten kanssa, mitä vanhemmaksi lapset tulee ja nuoret. No sitten vielä tämä, että mediataidot on tärkeä tulevaisuuden taito, niin kaikki tämmöiset kirjat, lastenohjelmat ja musiikin kuuntelu on tosi luonteva osa pienten lasten elämää, ja usein nämä kaikki digitaaliset pelit myös kiinnostaa lapsia. Eli lapset elää tavallaan automaattisesti niin sanotusti tämmöisessä mediamaailmassa. Ja kaikki tämmöisten lastenohjelmien ja muiden hahmot elää tosi paljon mukana lasten puheissa ja leikeissä ja piirroksissa ja muussa. Et esimerkiksi kun Putous-ohjelma alkoi pyörimään telkkarissa, niin nämä sketsihahmot on semmoisia, mitkä on näkynyt päiväkodissa. Lasten kanssa voidaan myös itse esimerkiksi tehdä sketsihahmoja, pitää vaikka omia sketsihahmokilpailuja. Tämä on sen mediasisällön tuomista sinne varhaiskasvatukseen, päiväkotiin, osaksi sitä. Esimerkiksi millainen ilmiö Frozenista on tullut tässä vuosien saatossa. Meillä päiväkodissa lapset halusivat tehdä omia musiikkivideoesityksistä tästä Let It Go tai Taakse jää -biisistä. Että kaikki tämmöiset on iso osa sitä lasten mediamaailmaa, ja ne tulee helposti ja aika herkästikin niin sieltä lasten mukana heidän puheista ja tekemisistä, niin helpostikin saa ympättyä sinne päiväkotiin ja varhaiskasvatukseen. Vaikka näistä puhutaan kaikista mediavälineistä helposti uhkien ja haittojen kautta, niin nämä on kuitenkin tosi tärkeitä tulevaisuuden taitoja. Tästä diasta on päässyt kuva häviämään johonkin bittiavaruuteen, mutta ei haittaa. Kun lasten kanssa halutaan tutustua mediamaailmaan, niin mitä siellä varhaiskasvatuksessa ja esiopetuksessa voitaisiin tehdä? Mä väitän, että siellä tehdään jo tosi paljon asioita. Niitä ei vaan mielletä tai tiedosteta, että tämä on nyt medialukutaitoon liittyvää tai tämä on nyt mediasisältöjen tutkimista tai muuta. Et ehkä se on enemmän semmoista tiedostamatonta, että toivottavasti tässä nyt aletaan tavallaan tietoisemmin tekemään näitä asioita. Ja kaikki lasten kokemukset, jotka syntyy lukemisen, kuuntelemisen, katselemisen, kirjoittamisen, piirtämisen, äänittämisen, kuvaamisen tai pelaamisen kautta, niin näiden samat merkitykset ja niihin liittyvä sosiaalinen toiminta muokkaa sitä lasten kasvua ja kehitystä, ja ne on osa heidän mediaympäristöä ja heille muodostuvaa mediamaailmaa. Eli ihan se, että selailee vaikka 2-vuotiaan kanssa kirjaa ja tutkii sen kirjan kuvia, niin silloin te tutustutte sen kirjan mediasisältöön ja rakennatte sen kautta sitä lapsen mediamaailmaa. Eli ihan niin kuin tuolla medialukutaidon osaamisen kuvauksissakin on, niin lasten kanssa tutustutaan mediaan ja erilaisiin kuvaa, liikkuvaa kuvaa, ääntä ja näiden yhdistelmiä sisältäviin mediasisältöihin. Eli tarkastellaan niitä kirjojen ja lehtien kuvia, katsotaan videoita, pelataan digitaalisia pelejä ja kuunnellaan äänikirjoja ja muuta sellaista. Ja tämä kaikki on nimenomaan sitä mediamaailmaan tutustumista. Ja periaatteessa tässä ei ole mitään uutta. Eli siis ihan ilman laitteita tai mitään varsinaisia etukäteen valmistelua voidaan tehdä tosi paljon. Eli toistosta huolimatta sanon vielä, että tutkitaan ja luetaan erilaisia kirjoja niiden lasten kanssa. Voidaan käydä vaikka kirjastossa. Lasten kanssa voidaan tehdä oma lehti, esimerkiksi aikakausimedian maksuttaman lastenlehtikone.fi kautta. Voidaan kuunnella äänikirjoja, musiikkia. Okei, tähän tarvitaan vähän laitteita, mutta sitten voidaan myös itse vaikka tehdä omia äänikirjoja, kun yhdistetään tämmöinen perinteinen
saduttamiseen, niin siihen äänet ja vaikka liikkuva kuva tai animaatio. Sitten voidaan katsoa kuvia kirjoista, lehdistä, katsotaan videoita, otetaan itse niitä kuvioita, kuvataan tosiaan niitä videoita ja pelataan myös sit niitä digitaalisia pelejä. Ja tähän kaikkeen voi sitten myös ottaa tota noin, niin mukaan just tämän itse tuottaa sitä mediasisältöä. Ja sitä voidaan tehdä ihan pientenkin kanssa, esimerkiksi kuvaamalla joku laululeikki videolle, kootaan lasten lempikirjat tai lempilelut ja kuvataan ne. Sitten esimerkiksi tunnetaitojen yhteydessä voidaan hyödyntää mediasisältöjä. Onko lapsilla jotain hahmoja, esim. Muumien mörkö, mikä heitä ehkä vähän pelottaa, mitä tunteita ylipäätään hahmot heissä herättää. Sitten vaikka liikuntaan on tosi helppo tuoda lapsille tuttuja hahmoja ja asioita ihan mukaan tuttuihin liikuntaleikkeihin. Ja tämä on nyt ehkä samaan aikaan hyvä että huono esimerkki, mutta mä oon itse miettinyt, että onkohan jossain päiväkodissa esimerkiksi leikitty, että kuka pelkää koronaa. En tiedä. Mutta ylipäätään tähän mediamaailmaan tutustumiseen ja mediaympäristöjen tutkimiseen oli jotenkin tosi vaikea koota mitään varsinaista listaa mistään konkreettisista ideoista tai esimerkkeistä, koska näitä asioita alkaa miettiä, niin nämä on aika simppeleitä juttuja, ja paljon tehdään jo varhaiskasvatuksessa, mutta niistä ei just ehkä puhuta näillä sanoilla. Ja oikeastaan näitä ideoitakin syntyy ihan huomaamatta, ja niitä voidaan tosiaan ihan tosi monessa asiassa käyttää hyödyksi. Kokosin kanssa sitten tähän seuraavaan diaan muutamia sivustoja, joista voi löytää ideoita ja materiaalia näihin aiheisiin ja teemoihin liittyen, myös mediakasvatukseen ynnä muuhun. Eli ihan tuolta Uudet lukutaidot-sivulta löytyy tosiaan nämä kaikki uudet osaamisten kuvaukset, ja sinne on myös tarkoitus tulla ymmärtääkseni sitten lisää materiaalia. Sitten mediapoluilla on myös Kavin kokoama mediakasvatuksen tämmöinen materiaalisivusto ja opas. Mediataitokoululla on paljon hyvää materiaalia. Tuolta MLLn sivuit löytyy myös perheille suunnattua näihin teemoihin liittyviä materiaaleja. Ja sitten on pakko vetää kotiin päin sen verran, että tuossa on myös linkki pariin turkulaiseen sivustoon, mihin on koottu paljon tämmöisiä varhaiskasvatuksen ja esiopetuksen digivinkkejä. Ja tämmöisiä sivustoja varmaan löytyy muiltakin kunnilta. Ja ohjelmointiosaamiseen liittyen kanssa pakko mainita Linda Liukas ja hänen 2015 ilmestynyt Hello Ruby-ohjelmointikirja, mikä on siis suunnattu lapsille, mutta aikuisetkin hyötyy ihan tosi paljon. Että on ollut silloin kuutisen vuotta sitten niin hyvä kirja ja on saanut palkintoja ja käännetty ainakin 25 kielelle tällä hetkellä. Ja sitten mulla oli myös omalla listalla toi Pekan mainitsema Kurkista ja koodaa-kirja, että se on myös hyvä. Mä uskon, että tästä on hyvä sitten siirtyä vähän tänne ohjelmoinnillisen ajattelun puolelle. Eli maailmassa ei ehkä olla vielä päästy ihan siitä, etteikö osalla ihmisestä tulisi heti ensimmäisenä kuullessaan sanan ohjelmointi mieleen joku tämmöinen stereotyyppinen kuva parikymppisestä energiajuomaa kiskovasta nörttipojasta, joka viettää päivät pitkät tietokoneella nakuttamassa koodia, mutta ohjelmointi ja koodaaminen on kuitenkin tosi paljon muutakin kuin vaan sitä koodin kirjoittamista. Ja tähän alan biodiversiteettiasiaankin on viime vuosina paljon panostettu, kun on ollut Framilla, mutta ei mennä siihen sen enempää. Eli siis ohjelmointi ja ohjelmallinen ajattelu ei ole pelkkää koodia. Tai tavallaan se on, mutta mitä se koodi sitten on? Se on periaatteessa ykkösiä ja nollia. Se on erilaisia käskyjä, joilla saadaan joku tekemään jotakin tai joku asia tekemään ja muita asioita. Ja ohjelmallinen ajattelu tarkoittaa erilaisia ajattelun taitoja. Se on ongelman purkamista osiin. Se on toiminnan kaavojen tunnistamista ja muodostamista. Se on toimintojen yleistämistä ja automatisointia. Ja se on ymmärrys siitä, miten esimerkiksi teknologian avulla voidaan ratkoa erilaisia ongelmia. Ja ihan varmasti jokainen on joskus ohjelmoinut ja käyttänyt ohjelmoinnillista ajattelua meistäkin. Mutta se ei ole välttämättä tapahtunut tietoisesti. Olette vaikka valinnut astianpesukoneeseen tai pyykinpesukoneeseen sopivan pesuohjelman,
Eli te olette antanut pesukoneelle ohjeita, käskyjä. Eli te olette ohjelmoinut sen pesukoneen päälle. Te olette voinut opettaa lapselle vaatteiden pukemista, että missä järjestyksessä ja miten päin vaatteet puetaan. Eli olette antanut ohjeita. Eli olette periaatteessa ohjelmoinut sen lapsen pukemaan ne vaatteet päälle. Te olette voinut askarrella lasten kanssa vaikka äitienpäiväkortit, mihin on ensin pitänyt leikata toisesta pahvista kukka. Eli te olette antanut lapsille ohjeita, mitä välineitä he tarvii, missä järjestyksessä pitäisi mitäkin tehdä. Eli olette periaatteessa ohjelmoineet sen lapsen askartelemaan sen kortin. Te olette pilkkonut eri ohjeet moneen eri osaan. Ja ihan pienen lapsen kanssa on voitu opetella vaikka housujen pukemista jalkaa. Eli onnistuuko se sanomalla sille lapselle, että pistä housut jalkaan? Ei yleensä, ainakaan ihan pienen lapsen kanssa. Eli hän tarvii ohjeita, miten hän pukee ne. Ensin housut pistää oikeinpäin, sitten pistää toinen jalkapunttiin, sitten toinen jalkapunttiin ja sitten vedetään housut ylös. Eli tarvitaan useampi ohje. Eli silloin ollaan ohjelmoitu se lapsi pukemaan ne housut jalkaa. Nämä on aika simppeleitä juttuja ja tätä se ehkä kaikista yksinkertaisimmillaan on. Ja voitte kokeilla joku päivä töissä tai kotona vaikka sellaista, että toinen henkilö ei saa juoda vesilasista ilman teidän ohjeita. Eli että te tavallaan ohjelmoitte hänet juomaan siitä vesilasista. Voitte miettiä, että tälleen nyt ennen kuin tätä toteutatte, että onkohan tässä ihan pari askelta, pari ohjetta käskyä, mitä se vaatii, vai onkohan siinä monta. Niin saatte tästä tämmöisen pienen kotiläksyn. Voitte miettiä, että kuinka pieniin palasiin tämmöinen toiminto pitääkään pilkkoa. Aha, sitten hypättiin vähän liikaa. Päästäänkö me takaisin? Yes. Eli pienten lasten kanssa tutustutaan teknologiseen ympäristöön ja harjoitellaan ohjelmoinnissa tarvittavia valmiuksia ja perustaitoja. Ohjelmointiosaamisesta tuossa Pekkakin hiukan jo mainitsi, mutta kerrataan vielä vähän, että havainnoidaan ja nimetään erilaisia arjen teknologioita ja laitteita ja pohditaan niiden tarkoituksia ja toimintoja. Esimerkiksi, että mitä laitteet ne lapset osaa nimetä ja pohditaan yhdessä, että miten laitteet toimii ja voitaisiinko jotain tehdä itse. Innostetaan ihmettelemään asioita ja rohkaistaan tekemään kysymyksiä ja etsitään niihin vastauksia. Tällöin lasten ongelmanratkaisutaidot kehittyy ja opitaan erilaisia syy-seuraussuhteita. Harjoitellaan loogisen ajattelun taitoja, kuten luokittelua ja vertailua, mikä on aika tämmöistä peruskauraa varhaiskasvatuksessa ja esiopetuksessa. Opetellaan kertoa asioista ja omista ajatuksista. Opetellaan toimimaan yhdessä ja annettujen ohjeiden mukaisesti. Näitä ohjelmointiin liittyviä taitoja voidaan harjoitella leikkien pelaten ja yhdessä kokeillen ja omia tuotoksia ideoimalla ja rakentamalla. Eli ihan kuten tuolla ohjelmointiosaamisen kuvauksissakin, niin harjoitellaan luokittelua, vertailua, järjestyksen asettamista, havainnoidaan niitä säännönmukaisuuksia ja toistuvia asioita. Ja tässä tuli taas varmasti ihan tuttuja asioita, mitä varhaiskasvatuksessa ja esiopetuksessa paljon tehdään. Ongelmanratkaisua, luokittelua, vertailua ynnä muuta. Ja nämä kaikki liittyy ohjelmointiosaamiseen. Mutta tehdään näistäkin tulevaisuudessa vähän tiedostettavammin asioita. Sitten muutamia ideoita, mitä voidaan ohjelmointiosaamisen kanssa tehdä ilman laitteita. Eli esimerkiksi erilaisten leikkien ja toiminnallisten tehtävien avulla voidaan opetella toimimaan ohjeiden mukaisesti. Ja ne ohjeet voi olla kehollisia, visuaalisia, sanallisia tai ääneen sanottuja. Esimerkiksi tämmöinen robottileikki. Voidaan leikkiä ihmisrobottia parin kanssa. Toinen on robotti, toinen ohjeistaa. Voi leikkiä vapaassa tilassa tai jos lattiassa vaikka ruutuja. Tai voidaan käyttää maalarin teippiä tai ulkona katuliityä ja tehdä ne ruudut. Sitten tätä voi myös leikki totta kai esineillä. Perinteiset kapteeni käskee, seuraajohtajaleikit on leikkejä, joissa seurataan ohjeita. Ja muutenkin tuttuihin leikkeihin voidaan keksiä uusia toiminta- ja liikkumistapoja. Samoin kanssa arjen erilaisiin tilanteisiin. Erilaisia nuolia ja noppeja voidaan käyttää apuna liikkumisen ohjeistamisessa. Kynää, paperia, ruutupaperia. Esimerkiksi kaveri kertoo ohjeet, mitä pitää piirtää. Ei saa piirtää mitään ylimääräistä. Sama homma, erilaiset palikat ja leikot. Kaveri kertoo, mitä pitää rakentaa. Hanojen torni voidaan käyttää tässä tai paljon muita juttuja.
Sitten lautapelialustat on myös tosi hyvä, mitä voidaan käyttää ohjelmoinnin sen ajattelun harjoittamiseen, esimerkiksi shakkilautaa, muuttuvaa labyrinttiä, miksei vaikka Afrikan tähdenkin pelilautaa. Sitten lyhyesti vielä muita tämmöisiä, eli alkeisohjelmointia on mahdollista käyttää lasten kanssa myös esimerkiksi viivotrobotteja. Niihin on myös saatavilla mattoja. Niille viipoteille voi rakentaa esteitä. Niihin voi kiinnittää kyniä. Alle vaan tarpeeksi on paperi, ettei sotketa. Ja kun viipotti aina liikkuu sen tietyn matkan, olisiko se ollut 15 senttiä, niin pystytään piirtämäänkin niiden viipottien avulla periaatteessa ohjelmoidusti. Sitten on olemassa paljon erilaisia sovelluksia, esimerkiksi viipoteille ja bluepoteille omat Kodaple, Lightbot ja Scratch Juniori voi käyttää esimerkiksi eskareitten kanssa. Sitten esimerkiksi Oppia Ilon sivuilta löytyy pelejä, joissa harjoitellaan ohjelmointia liikkumalla nuolien avulla. Netti ja Pinterest on täynnä erilaisia ideoita. Ja se olisi nyt varmasti mun 20, ehkä jopa 22 minuuttia käytetty. Kiitos.